Katarsista terve. Viimeksi mä tein aika pitkän videon, jossa oli lähinnä puhuva pää, eli kerroin omista kokemuksista. Ja tänään mä taidan tehdä semmoisen videon, mikä on lähinnä kalvosulkeisia. Lähdetään tutkailemaan sitä, että miten minun laproille kävi, kun mä olen harrastanut tätä karppausta. Laitan nimeksi tälle esitykselle ketoruokavalion voima, koska se todellakin muutti terveystilanteeni aivan toiseksi. Selvyyden vuoksi katsotaan tässä, että mitä nämä minun ruokavaliot nyt oikeastaan piti sisällään. Nämä termit ei välttämättä ole yleisiä, vaan ihan oman käytännön mukaisia. Ja kun mä puhun karppausruokavaliosta, niin se alkoi ensinnäkin 1.1.2011. Tarkoittaa vähän hiilihydraattista, jossa on 50% energiasta. Hiilihydraatteja ei korkeintaan 50 grammaa. Runsas rasvainen, 78% rasvaa. Kohtuu proteiininen, 10-20% proteiinia. Ja sitten kun mä puhun ketoruokavaliosta, niin se alkoi 16.3. viime vuonna ja tarkoittaa vielä niukka hiilihydraattisempaa, eli alle 5%, alle 25 grammaa. Edelleen se on tietysti runsas rasvainen ja kohtuu proteiinia. Tosin tässä tietysti kun hiilihydraattien määrää on vielä pudotettu, niin se tarkoittaa sitä, että proteiinien osuutta on sitten hiukan nostettu. No kun mä käytännössä sitten siirryn siitä virallisesta suositusruokavaliosta, jota oli käytännössä kyllä noudattanut aika tarkallekin, niin mitä tapahtui? Mitä ketoruokavaliosta tai mitä tässä karppausruokavaliossa jäi pois, mitä tuli lisää? No ensinnäkin sieltä jäi pois kaikki. Sokerit, leivät, murrot, pullat, piparit, kakut, puurot, piirakat, pizzat, pastat, perunat, viljat. Kaikki semmoinen, missä on hiilihydraattia tai tärkkelystä. Hedelmät ja mehut, hillot, makeat jogurtit, kaikki kevyttuotteet, jotka onkin ihan huijausta. Kasviöljyt, margariinit, einekset, makeiset, maitosuklaa, jäätelö, olut, siideri, makeat viinit. Ja mitä tuli lisää, eli se painotus meni sitten täysrasvaisiin lihoihin ja kaloihin, ja kana ja broileri mukana, oliiviöljyt, majoneesi, voi, sitten täysrasvaiset juustot, kuohukerma, smetana, bulgarian jogurtti tai kreikkalainen, mikä se nyt sitten sattuu olemaankin, maanpäälliset vihannekset, kaalit, hapankaali, juureksia ja marjoja jonkun verran, mutta käytännössä melko harvoin. Juureksi on kuitenkin aina hiukan liikaa tärkkelystä. No sitten se viimeinen hömpötys, mikä aloitin viime vuoden elokuun alkupuolella, oli karnivuori, eli eläinperäinen ruokavalio, joka tarkoittaa sitä, että syödään vain eläinperäisiä raaka-aineita. Lihaa, kalaa, kanaa, sisäelimiä, kananmunit, yksistettyä juustoa, voita, tuorejuustoa, kuohukermaa, luonnonjogurttia, smetanaa, jonkun verran suolaa mukaan, mausteet jos haluaa. Nykyään paljon enää laita niitäkään. Juomana vesi, kahvia jonkun verran. Tässähän nyt sitten rasvan osuus on suunnilleen sama kuin aikaisemminkin 60-80% välillä. Riippuen vähän mitä lihaa tai kalaa tulee syötyä. Ja proteiini nousee sitten sinne vähän isommaksi, kun hiilihydraatit on kokonaan pois, eli proteiiniosuus on 20-40% välissä. Miten tämä karppaus vaikutti mun painoon? No, tässä on käppyrä 10 vuoden ajalta. Aloitus oli 2011 vuoden alussa. Ja siinä nähdään heti, että paino putosi 113 96 kiloa, se 17 kiloa rompsahti ikävuoden aikana. Se kävi vähän alempana. Sitten 2015 tapahtui jotain sellaista, että paino vähän karkas, ei paljon, mutta vähän sen. Ja sitten 2018 niin
maaliskuussa siirryin tuohon tiukempaan ketoruokavalioon ja siitä taas nähdään, että 3 kiloa lisää. Ja sitten toi karnivuori, joka on nyt tällä hetkellä vielä pudottanut painoa 7 kiloa. Tuolla karppauksen alussa on mielenkiintoinen 3 kuukauden jakso, joka on täysin, painossa ei tapahtu mitään muutosta. Ja mä luulen, että se on semmoinen hetki, jolloin tämä ruokavalio oikeasti otti otteen niin kuin mun elimistöstä rupesi rakentamaan sit uuteen uskoon. Koska tuossa samalla ajalla niin pitkä verensokeri myös romahti normaaliksi, joka myöhemmin tulee esille. Tässä on vielä tarkempi esitys siitä, että mitä se ketokarppauksen aikana ja karnivuoren aikana tapahtui. Eli kun nähdään, niin ketokarppaus romahdutti 98-95 kilon hujakoille, mutta siihen se sitten jäi. Ja sitten mä siirryin karnivuoriin, niin välittömästi 3 kiloa ja sitten ajoittain lisää niin, että tällä hetkellä mun paino on 88 kiloa. Tuossa näkyy joulun syömisten ja uuden vuoden syömisten aiheuttama piikki, eli 2 kiloa tuli sillä keikalla takaisin. Miten tämä karppaus sitten vaikutti mun diabetekseen? No jos tätä pelkkää paastasokerilabrakäppyrää katsellaan, niin ei oikeastaan juuri mitenkään. Eli paastasokerit on ollut siellä 7 vähän molemmin puolin, paitsi ihan tuon lopussa nähdään, että kun on siirtynyt karnivuorille, niin silloin se on lähtenyt putoamaan sitten reilummin. No, tämä paastasokeri nyt on tyypillisesti korkeampi karppa, ihan johtuen siitä, että puhutaan niistä aamukoittoilmiöistä, jolloin keho valmistautuu uuteen päivään ja nostaa vähän verensokeria tuossa heräämisen tienoille. Sen takia yleensä karppaajan paastasokeri on aina pikkasen kohdalla. No sitten kun katsotaan, miten pitkälle verensokerille eli hemoglobiini A1C:lle kävi, niin siinähän kävikin niin, että heti karppauksen alussa se putosi normaalitasolle. Kävi vähän normaalitason yläpuolelle ja sitten sitä seuraavissa labroissa, eli käytännössä viimeisen 8 vuotta on ollut normaali pitkä verensokeri. Tämä on nyt se niin kuin kova juttu. Käytännössä se diabetes hävisi heti. Tässä kuvassa näkyy sitten, miten mun kolesterolleille kävi. Ja nähdään, että kokonaiskolesteroli nousi jonkun verran. Se on toi 5 pistekatkoviiva tarkoittaisi niin kuin teollisuuden hyväksymää rajaa ja se nyt on sitten tuolla, mulla on pykälän enemmän eli 6 hujakoilla ja sitten vastaavasti LDL on 4 hujakoilla. Mä olen kyllä tästä kolesterolista sitä mieltä, että koska kolesteroli on mukana kaikessa, aivotoiminnassa, hormonitoiminnassa, D-vitamiinituotannossa ja niin edelleen, niin on parempi, että sitä on vähän enemmän kuin että sitä on vähän vähemmän. Se, missä näkyy suuria muutoksia, on HDL ja triglyceriidit. HDL mulla on aina ollut yli 1 noin muutenkin, mutta karppaus nosti sitä vähäsen, noin 0,1 pykälää. Ja sitten se nousi jopa tonne 1,8. Ja nyt se on sitten pudonnut takaisin 1,5. Tuossa riippuu varmaan vähän mitä on syönyt ennen labroi, vaikuttaa jonkun verran. Mutta että se on nyt tuo 1,5 tasossa. Eli reilusti yli 1, joka on suositusraja. Vastaavasti sitten triglyt oli 2 pinnassa ja ne putosi välittömästi kun karppaus alkoi. Ja putosi tuonne alle 1,5 ja nyt ne on vakiintunut, mikä vakiintumiseksi voi sanoa, niin noin 1 hujakoille, käynyt jopa 0,7 tuolla alhaisimmillaan. Joten tämä on niin se suurin muutos, mitä tapahtui, että kun mä aloin syömään rasvasta ruokaa, niin veressä oleva rasva, eli triglyt, romahti. No kun se mun LDL nyt on vähän koholla, niin onko se nyt hyvää vai huonoa? Ja tästä on niin tyyppi A tarkoittaa sitä, että se on tämmöinen terve LDL ja tyyppi B tarkoittaa sitä,
että se on oksidoitunutta ja mahdollisesti vaarallista. Ja nyt tuossa kuvassa toi vihreä alue tarkoittaa tervettä aluetta ja punainen sitten vähemmän tervettä. Ja tämä arvioi tilannetta niin kuin triglyjen perusteella. Ja koska mun triglyt on 1, joka on tuossa katkoviivalla merkitty, niin tässä vaiheessa olen vähän tämmöisessä välimaastossa. Ei voi tämän kuvan perusteella tietää, että onko asiat ihan kunnossa vai ei. No jos asiaa tarkastellaan HDL:n kannalta, joka on muka tämä hyvä kolesteroli, niin tässä taas se LDL:n tyyppi on punaisella huonompi ja sinisellä parempi, vihreällä parempi. Ja nyt, koska mun HDL on tuolla 1,5 hujakoin, 1,5 millimolia litralle, niin nähdään, että olen hyvin läheltä vihreitä aluetta. Ja jos katselee niitä aikaisempia käppyröjä, niin olen käynyt melkein 2, eli käytännössä on pyörinyt tuolla vihreän alueen reunalla. Joten tämä on jo selvästi niin kuin hyvä tieto. No nyt kun toi pelkkä kokonaiskolesteroli tai LDL ei oikeastaan kerro nykyaikana mitään, niin käyttöön on otettu erilaisia suhteita, joilla saadaan sitten vähän enemmän niin kuin tietoa aikaiseksi siitä. Ja suositusraja käypähoidolle kokonaiskolesterolin HDL:n suhteen on 4. Ja mulla se pyörii tuossa pikkasen alle 4 tällä hetkellä. Viimeinen on vähän yli. Mutta se on tuossa karnivorin muutostilanteessa, että se voi olla vähän epämääräinen muutenkin. Sitten triglyjen ja HDL:n suhde, joka etenkin low carb-yhteisön mielestä on niin kuin se tärkein asia, niin siellä mun suhde on ollut yli 1,5 ja sitten pudonnut reilusti alle 1, ja tuon Paul Masonin esityksestä otin tuon rajan 0,8, mutta yleensä kai alle 1 on ihan okei. Eli tässäkin mielessä niin kuin näyttäisi veri olevan ihan kunnossa. No nyt kun toi triglyjen ja HDL:n suhde meillä on tiedossa 0,8, niin voidaan tarkastella myös yhtä kuvaa tuolta samasta isosta tutkimuksesta. Ja siellä kun mun suhde oli 0,8, niin nähdään selvästi, että se on tuossa vihreän rajalla. Ja tämänkin perusteella mun LDL-kolesteroli on ihan okei. Tässä on sitten tohtori Paul Masonin onko syytä huoleen päättelykuvio. Ja jos triglyceridit on alle 0,5, niin kaikki on kunnossa. No mulle ei ole ihan niin alhaalla. Jos HDL on yli 1,5, niin asiat on kunnossa. Ja se mulla käytännössä toteutuu hyvin lähelle. Ja sitten viimeinään, onko triglyceridien ja HDL:n suhde alle 0,8. Ja tämän perusteella 2 kohdassa näyttäisi päädyttävän siihen, että kaikki on okei. Ja tämä on tämmöinen pikatarkastus, joka voidaan niin kuin standardi verikokeiden perusteella tehdä ilman, että tarvii mitään tarkempia kokeita tai mittauksia. No kuolenko sydäriin? Jos LDL:n suhteen tarkastellaan asiaa, niin saattaa olla. Mutta jos nykytieteen valossa asiaa tutkitaan, niin se ei ole ihan kovin todennäköistä, ainakaan vielä lähiaikoina. Tässä on asiaa tarkasteltu tämän AIP eli Atherogenic Index of Plasman avulla, ja se on yksinkertaisesti vaan AIP on logaritmi triglyceridin ja HDL:n suhteesta. Ja nähdään, että ennen karppausta mä pyörin tuossa korkean riskin rajalla, ja kun karppaus alkoi, niin välittömästi se tussahti ensimmäisessä verikokeessa tuonne matalan riskin alueelle, ja siellä on pysynyt. Sitten mä kävin 2 myös Generis-tutkimuksessa, eli tuossa vuonna 2015 kesällä ja sitten viime vuoden talvella vuosi sitten.
Ja tämän analyysin perusteella sitten, mikä mä sieltä sain, niin riskinä sairastua sepelvaltimon tautiin ja tai aivohalvaukseen seuraavan 10 vuoden kuluessa. Ja seuraava lause, tämänhetkinen riskinne on suuri. No, mä oon laittanut tuohon, että perustuuko tämä analyysi vain LDL-kolesteroliin. Sitten mä muistin, että kyllähän siellä kysyttiin, onko mun diabetes. Ja jos mulla nyt on Kelan kortti, missä on 2 riviä koodia, joiden perusteella mulla on diabetes, niin valitettavasti Generiskin kyselylapussa ei ollut kohtaa, mitä ruksata, että onko diabetes remissiossa, mitä se todennäköisimmin on. No, jotain hyvää siitä Generiskistä. Siellä mitattiin myös apolipoproteiinit, mikä on erittäin hyvä asia. Sitähän ei normaalisti terveyskeskuskuvioissa saa. Ja nyt sen molemmilla kerroilla niin mun apolipoproteiinit A1 ja B sekä apolipoproteiinien suhde on viitearvos. Tämän hetken labra viitearvos, mikä tarkoittaa sitä, että mun sydäntautiriski on pieni. Tästä ei tietysti ole maininta analyysissä, on vaan nuo labratulokset, mitään analyysiä niistä ei ole annettu. No samoin Generiski selvisi, että mun verenpaine oli luokkaa korkeampi, yläpaine oli luokkaa 144 ekassa ja 115 toisessa. Että jotain hyvää on tapahtunut myös verenpaineen. Minkälaisia terveysvaikutuksia mä sitten tällä ketoruokavaliokuviolla 8 vuoden aikana olen saanut kokea, niin jos lähdetään liikkeelle siitä, että paino putosi ensinnäkin karppauksen alusta yhteensä 25 kiloa nykytilaan, se meni 17 kiloa heti kättelyssä, sitten hissun lisää tuossa matkan varrella. Diabetes 2 on remissiossa, eli täysin oireeton, ei mitään lääkitystä, verensokerin kunnossa, omat mittaukset jatkuvasti alle 6 tällä hetkellä. Sydäntautiriski on alentunut oleellisesti lähinnä triglyjen putoamisen takia. Kihti, joka vaivaili kovasti, niin on remissiossa siitä huolimatta, että mä syön hyvin paljon proteiineja verrattuna normaaliin ihmiseen. Voin yksinkertaisesti todeta, että anteeksi nyt vaan, mutta proteiini ei ole kihdin lähtöongelma, vaan kihti on selvästi metabolinen tauti. Polvien nivelkivut on poistunut ja ne poistui silloin käytännössä heti, kun karppaus alkoi, niin hyvin muutama viikko niin pystyi kävelemään rappusia, ei tarvinnut enää mennä hissiin. Verenpaine on alentunut normaaliksi ja nyt karnivuorin aikana niin aamuveren sokeri on normalisoitunut. Ja mikä hämmästyttävintä, mulla oli tuossa oikeastaan karnivuori alkoi sen takia, kun eturauhasen kanssa oli vähän ongelmia, eli se oli kasvanut aika paljon ja joutui käymään yöllä vessassa. Nyt ei enää tarvi ja eturauhanen on pienentynyt, eli eturauhasen kokokin tai sen suurentumisen ongelma näyttäisi olevan metabolinen juttu. Mitään pitkäaikaisia lääkkeitä tällä hetkellä ei ole. Voin hyvin. Loppukaneettina haluaisin hämmästellä, että miten tämä mukaan on vaarallista. No Heikkilän kirjan kohun myötä ketoruokavalio on julistettu hengenvaaralliseksi. Ja what the fuck kysyy kansa. Kuitenkin kaikki signaalit, verikokeet, oma kokemus puhuu paremman terveyden puolesta. Olen sitä mieltä, että jos tämä on hengenmeno, niin antaa mennä vaan. Kiitoksia.